Morjesta, moi, Korel tässä taas ja tervetuloa seuraamaan uutta AQV-videotani. Tässä viime yönä tuli päivitys tähän peliin, jonka mukana tuli myös tämä uusi factioni, eli paikka, jossa voi kehittää, tai siis uusi factioni, eli voi kerätä uutta niin kuin reputaation ja uuteen factioniin. Ja tulossa on todennäköisesti myös uusi reputaation klassi, en ole ihan varma siitä, mutta näin minä olen ymmärtänyt, että se tulee juuri tähän uuteen factioniin sitten. Ja tässä videossa minä tulen näyttämään, miten sitä voi hommata sitten nopeasti, sitä reputationia. Valitettavasti tässä videossa tulen tekemään, tai en tule tekemään. Minä puhun enemmänkin tässä ja näytän vähän sitten. Mutta en tee oikeastaan, mä en aio tässä videossa niin kuin varsinaisesti rikkoa pelin sääntöjä. Että joudutte sitten kuuntelemaan, mitä minä puhun oikeastaan. Mutta sitten niitä, mitä suositellaan, niin ensinnäkin tässä sä tarvit kaveria avuksi, tai sitten sä tarvit toisen käyttäjätunnuksen, AQV-käyttäjätunnuksen, ja kirjaudut sillä sitten sisään ja menet samaan Wordiin, missä sä olet, tai serverille oikeastaan. Ja sitten sulla tarvii olla, käsittääkseni, en ole ihan täysin varma, mutta olettaisin, että sulla täytyy olla Chaos Rank 10. Eli kyseessä tosiaankin on tämä. Se pitäisi olla sulla 10, ennen kuin sä voit kehittää tätä uutta factionia nimeltänsä Chaos Militia. Ja kuten sä äsken mainitsin, niin tulen tässä tekemään tai näyttämään näitä vähän näitä glitchin alkuja oikeastaan. Eli tässä tarvitaan tätä room glitchia ja sitten quest menu glitchia. Ja mikä tämä quest menu glitchi on, niin se on monelle ihan varmasti tuttu. Ja minä menen siihen kohta sitten. Eli ensinnäkin se paikka, mihin pitää mennä. Ja tässä on tämä eventtikin. No se menee tästä heti, kun painaa tosta. Täällä on hyvät musiikit. Ja eli Crown's Reach. Eli sinne pääsee tietysti tällä Crown's Reach tietenkin. Niin kuin se tuolla alhaan lukee, niin se sillä sitten niin kuin pääsee tänne. Ja sitten se, missä kehitetään sitä Chaos Militia factionia, tai mistä saadaan reputaationia siihen, niin se ei ole tämä paikka. Täältä saa kaosia. Ja sitten sieltä täällä on muitakin paikkoja, mistä saa kaosia. Olen käynyt tämän paikan siis läpi, ja täällä on vain yksi paikka, josta saa sitä Chaos Militia sitten. Ja Chaos Militia on täällä, ja sen saa täältä tämän hepun questista. Ja sitten Militia Leader. Tätä questinappulaa ei näy, jos ei sulla ole Chaos Rank 10, mun käsittääkseni. Teidän kannattaa tsekata toi viimeisimmät design notesit, siellä ihan alhaalla lukee korostetulla tekstillä, että jotain semmoista, että Chaos Rank 10 tarvitaan jotain sellaista. En muista tarkalleen, mutta voitte mennä katsomaan Game Design Notesista sitten. Te questit ovat tässä, ja se questi, mitä tässä tullaan niinku tekemään, tai mitä olen itse tehnyt, on tämä Expect the Inquisitors. Tämä on mun mielestä nopein, ja tämä hoidetaan Citadelissa. Ja miten tässä sitten toimitaan? Lähdetään tällä niinku kädestä pitäen näyttämään sitten. Ensinnäkin, tässä vaiheessa sulla täytyy olla yksi AC-esine, vähintään se yksi. Jos sä painat siitä, jonka jälkeen sä painat Delete-nappulasta, nyt se on tässä tälleen. Nyt kun sä vaihdat tästä huonetta, niin se menu pysyy tässä koko ajan. Se ei lähde siitä yhtään mihinkään. Sä voit mennä ihan mihin paikkaan tahansa oikeastaan. Ja niin kauan kun sulla on tässä tämä teksti, niin tämä menu pysyy ja se ei katoa mihinkään siitä. Tällä, ja miksi me tehdään tämä, niin tällä me vältetään sitä, että meidän ei tarvitse koko ajan tulla hakemaan täältä sitä questia uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja suorittaa se täällä aina uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Tämä on tuttu juttu ihan varmasti monelle. Monet käyttää tätä glitchiä. Tästä ei oikeastaan panneja voi juurikaan antaa, koska sitten jos pitäisi antaa pannit, niin todennäköisesti pitäisi niin yli puolet AQV-pelaajista pannia, koska tosi moni käyttää tätä. Joku käyttää botteja tai sitten ne käyttää tätä glitchiä. Ja mieluummin käyttäkää tätä glitchiä kuin bottia kuitenkin. Nyt kun teillä on toi menu tossa sitten auki,
niin menette privaatehuoneeseen, menkää vaikka ihan sama mihin menette, mutta joku privaatehuone. Ei, eli ette mene sillä, että join Citadel, vaan valitsette ihan privaatehuoneen. Niin sanotusti privaatehuone. Instanse. Instanseksi näitä varmaan kutsutaan. Niin tänne sitten teidän pitää saada joku kaveri tai teidän alttinne seisomaan tänne huoneeseen. Haluat näyttää, onko tuolla Citadel 1337 olisi vielä se jätkä. Joo, täällä näyttää tää yksi olevan vielä hakkaamassa, hakemassa reputaation. Niin, siellä nyt näkyy tuo kakkonen tolleen. Niin teillä pitää olla kaksi, siis yksi kaveri vähintään siellä huoneessa, että tää toimii, tää glitsi. Ja se, miten se glitsi sitten toimii, niin mä suosittelen, että on omistaa memberin. Memberi kannattaa olla sillä, että se tekee asiasta vähän, hommasta vähän helpompaa, koska se on se oma koti ja silleen tässä. Koska tässä täytyy käyttää tätä omaa kotia, tai jonkun muun kotia, tai siis taloa, hyödykseen, eli hausia tätä. Nyt kun teillä on se kaveri, kuvitellaan, että tää on se kaveri, mitä teillä tässä huoneessa on, tää jätkä, minkä nimi on Murri. Tää on se teidän kaveri. Se seisoo tossa nyt koko ajan, ja nyt se on täällä koko ajan täällä huoneessa. Sitten kun te laitte niin sanotusti tekemään tätä glitsiä, niin se seisoo täällä huoneessa koko ajan. Sitten vaikka tästä kirjoitatte join valmiiksi, no joo, teidän ei tarvi oikeastaan, mutta kuvitellaan, että teillä on memberi tällä hetkellä. Aloittaa vaikka siitä, teillä on memberi. Laitatte join citadel viiva 2-1338 control A control C. Painoin vähän väärästä vai en painanutkaan. Poistin vahingossa. Esimerkiksi Ctrl A, Ctrl C, se on kopioitu, tai vaikka Ctrl X, ihan sama miten haluatte. Ja sitten Ctrl V, sitä se pasteisi. Miljoona kertaa. Mutta kerran se tarvitaan vaan. Tai useamman kerran se tullaan tarvitsemaan. Nytten teillä on se memberi, te painatte tästä hausista. Nyt te menette tänne, hausiin. Nyt te menette takas tänne Citadel 1338. Väärä. 1338. Sitten haus 1338 uudestaan. Nyt te teette ton niin monta kertaa kuin tarve vaatii. Ja te haluatte. Toi ei todellakaan ole tarpeeksi monta kertaa toi yksi, minkä mä näytin äsken. Kuten näette, toi dotti tulee tosi hitaasti ja tolleen. Ja toi respawn-aika on tosi lyhyt. Tai pitkä siis. Tarkoitin. Jos teillä ei ole memberiä, mä oon tän testannut itsekin kyllä. Tän pitäisi toimia ilman memberiäkin, mutta joutuu tekemään vähän enemmän sitten. Sanotaan näin, että jos teillä ei ole memberiä, niin te joudutte käyttää sinne jonkun muun taloa hyväksenne. Eli teillä on toi Citadel tossa ja sitten kirjoitatte vaikka House Gorrel. Näin. Ja sitten Join Citadel. Ja sitten House Gorrel. Ja sitten tolleen. Te ootte taas täällä. Niillä ei oikeastaan muuttunut toi juurikaan toi dotti, mutta tai toi nopeen, no ei oo nopeentunut. Se täytyy tehdä sillä lailla, kannattaa se tehdä niin kuin mahdollisimman nopeasti ja silleen toi kaikki. Eli nopeasti kirjoitatte siihen, käytätte copy-pastea hyväksenne. Jonkun muun taloon tai omaan taloon, takas tänne, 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 taloon, takas tänne. Ja sitten kun se on valmis, niin ja teidän mielestä niin kaikki näyttää hyvältä, niin sitten voitte lähteä sieltä paikasta. Tai siis se teidän kaveri voi lähteä sieltä, jompi kumpi. Ei sillä oikeastaan merkitystä. Mutta jos molemmat lähtee tästä huoneesta, täältä esimerkiksi 1338, niin tää huone resetoituu ja noi spawn-ratet resetoituu, ne menee niihin alkuperäisiin, eli niihin hitaisiin kaikkiin. Tää huoneen toiminta niin sanotusti nopeentuu tän glitchin myötä.
Ja miksi mä tai tää suositellaan tekemään, johtuu ne siitä, että ne spawnit olisi nopeampia. Se on se päällimmäinen syy, minkä takia mä itse tekin tämän glitchin, tai tätä glitchia. Mä halusin nopeat spawnerateet tietystikin. Ja sitten toinen syy, mikä nyt, minkä mä olin unohtanut kokonaan, mitä tämä glitchi myös tekee, niin tämähän nopeennuttaa dottia myös. Ja tästä syystä mä suosittelen tähän tietysti sellaista tätä glassia, joka tekee useampaan vihollista vähintään kahteen viholliseen damagea, ja sitten se on ranged hyökkäys. Hyvä esimerkki, joka on suht helppo hommata, on placebinderi. Ja se skilli, mitä mä käytän tässä, on kakkonen. Siinä on tosi pieni manakulutus, 4 sekunnin cooldown, tosi lyhyt. Ja heistikin, no, sillä ei nyt paljon merkitystä, mutta 4 sekunnin cooldown, tosi lyhyt. Ja sitten se tekee vielä dotin. Niin se on tosi hyödyllinen tämän glitchin kanssa. Mut kuitenkin, teillä pitäisi se menu tossa sitten olla kuitenkin auki vielä. Te saatte tehdä tätä ihan missä järjestyksessä vaan haluatte, mutta tätä huonetta ei saa jättää missään vaiheessa tyhjäksi, koska muuten se resetoituu. Te voitte sen questin hakea vaikka myöhemmin, jos haluatte, mutta se riittää, että teillä joku täällä huoneessa on pitämässä sitä glitchiä niin sanotusti yllä. Ja toi, mun käsittääkseni joku on glitchannut tämän, tällä hetkellä tämän Citadel 1337, jos se äijä vielä täällä on. Juu. Mä en itse glitchannut tätä. Mä olisin todennäköisesti kyllä tehnyt sen, jos mä olisin ehtinyt, mutta täällä oli porukkaa jo ennen kuin mä tulin tänne. Mä voin täällä sen näyttää sitten. Mä en tapaa niitä tässä, niitä hirviöitä. Jostain syystä mä suosittelen tai se on ihan hyvä kyllä varmaan, mutta mä en itse alun perinkään mennyt siihen. Vaan mä menin tänne pidemmälle. Ihan vaan siitä syystä, tääkin olisi oikeastaan ihan hyvä huone, tää tässä. Tai siis niin, ruutu. Varmaan hyvää olisi, mutta mä menen tonne, missä toi yksikin oli. Sinne mä alun perinkin menin ennen kuin mä aloin kehittää tätä. Tai nostaa tämän reputaation. Ja kannattaa varoa, ettei mene tonne huoneeseen käy kalpat. No ei sinne kuole, mutta joo, täällä on tämä tyyppi, jota tappaa näitä. Tää käyttää nytten Eternal Inversionistia varmaankin. Mutta hän käyttää mitä käyttää. Kuten näette, se on aika hidasta. Mä en oo yhdessäkään questissä tällä hetkellä. Mulla loppuu reputation boosti aivan pian. Mä menen Crown's Reachiin. Nytten hakee sen questin. Crown's Reach. Crown's Reach. Crown's Reach, Ota sen questin tästä nyt. Näin. Mä tarvis sen kun kerran. Ja meidän takas Citadeliin. 1337. Meidän toi jätkän tykö. Se oli Life Steala. Noin päästiin nopeasti. Ja nyt sitten tältä se glitch näyttää. Varsinaisesti tässä glitchissä ei saisi olla millään tavalla mukana, että tämä ei saisi käyttää edes hyväksensä tietenkään tätä room glitchia, mutta mä nyt näytän sen tässä tämän questin verran. Eli tältähän se näyttää. Te näette varmaan noi dotit, kuinka nopeasti se tulee. Eli tämä niinku, ensimmäinen skilli niinku, voisi sanoa käytännössä tappaa noi kaikki hirviöt heti, että sun ei tarvitse kahta kertaa iskeä noihin välttämättä, niin toi dotti hoitaa loput sitten. En tämmöset tosi rentoa. Mä seison itse tässä keskellä tälle. Näin. Pysyn mahdollisimman kaukana noista, ettei ne agro muhun. Ja etten mä vahingossa iske sitten niihin. Niin kuin äsken kävi tälleen, niin kuin huomasitte. Toi mun ukkeli iski tohon äsken. Tai ehkä toi iski muhun, mutta en oo varma. Saattoi olla, että mä iskin siihen. Mä en halua, että tolleen käy. Että se iskee tolleen, koska sitten siinä saattaa hidastua se questin niin kun suorittaminen sitten, tai sen, sen questin suorittaminen sitten, eli turn in.
hidastuu siinä sitten, kun sä et voi tappelun aikana tosiaankin turnia tätä sitä questia. Okei, se questi on tehty nytten. Sitten, ja tosiaankin quest menu klitsi, sitä kannattaa käyttää. Ja sitten mennään Crown's Reachiin takaisin. Tätä, jos te ette halua alkaa farmaamaan vielä, niin se on ihan ok, koska mä luulen, että tähän tulee enemmän näitä questeja jossain vaiheessa. Ja ihan tämmösiä tarinakuestiakin saattaa tulla mahdollisesti. Et siinä ei ole mitään väärää, jos ei tuota nyt olla tota hommaamaan reputaationia. Okei, tää questi on suoritettu nytten. Ja mun pitäisi nyt saada tämän myötä sitten toi rank 10 Chaos Militia. Niin kuin näkyy. Eli joo. Mulla tosiaankin toi nyt rank 10. Nyt mun ei tarvitse huolehtia siitä enää, että saanko mä sitä tulevaa klassia heti vai en. Koska mä tuun saamaan se, jos tähän joku klassi tulee, niin todennäköisesti sen heti. Olisiko se klassi? Mä edelleenkin uskon, että se tulee tähän paikkaan. Tai tähän Chaos Militiaan liittyen. Mutta siis, tämän video oli tässä. Mä näytin vaan ton, miten kannattaa kehittää. Tuo on todella nopea tapa. Ja teillä tietysti kannattaa olla jotain tämmöisiä boosteja kans. Doom Rep boosti vähintään täytyy olla. Tai siis tämä Rep boosti tarkoitan yleisesti. Niin, Rep boosti. Ja sitten tästä tällä hetkellä serveriltä saa boostia kans. Mutta se ei tule olemaan pysyvä, niin se katoo sitten jossain vaiheessa. Ja se on muutenkin aika pieni boosti, mikä tästä tulee. Tuossa varmaan näkyy chatissa. Mä sain nyt 300 plus 563. Sitten mä saan tästä armorista sen 25 lisää myös. Reputaationia 25. prosenttia. Niin. Ja kiitos kun katsoit, että tämä video oli tässä. Tässä ei mitään muuta enää olekaan. Sitten tästä piti tulla, jos en maininnut vielä videon alussa, niin piti tulla bonusvideo, mutta mä teen tästä sitten enemmänkin tämmöisen vähän sitten tämmöisen virallisen osan. Mutta tämä video on tullut päätökseen ja kiitos kun katsoitte ja toivottavasti alatte kehittämään tätä tai nostamaan tätä reputaationia. Jos ette, niin ei siinä mitään sitten, että jos ei tykkää glitsaamisesta. Mä kuitenkin epäilen sitä. No, en mä sano mitään. Kiitos kun katsoitte ja morjesta.